aina kuulin on nopeasti, mikä homma. Moro. Hyväksytään. Contact! He's in here! Oho, mentiin tästä. YouTube-videoita. Ja sen intro-video... Intro-teksti on... Aha, noni. Watch out! Molotov! Let him fly! Hit him with everything we've got! Huutista. Tässä pelissä on tämmönen tehtävä, että pitää heittää molotovi samalla kuin toinen spreijaa bensaa tonne. Niin mä heitin vahingossa kiven. Kun mä en muista, mistä napis heittää molotovin, niin se launsas sen tehtävän silti, toivottavasti kaikki pensutti palaa. Jens käy hassusti. Se on löydä syö ihmisiä. Juu. Vittu miten... Oh damn! Oh damn! Vittu miten liikkeitä! Perkuntti tulimme. One bullet. Two bullets. Help! Please! 200. One, 1,000. How many wounded soldiers? So let's set him down here. Slowly. Ketä sä siinä niinku tapat? Mä sain mulla niin se. Niitä natseja. Juu. Erittäin hyvin sanottu. Oon mä edes nähnyt tuota äijää, mikä homma. Jos saa kuolen, niin olis kova. Kapontti tätä niin. Joo. This one is for you, Dietrich. Shit. This one is for you, Dietrich. Shit. Ootko varma? Mitä jos viimeisellä hetkellä isonenäinen ukko tulee pelastaa sut ja sanoo, että ei mulla olisi yksi juttu vielä. Tää kuristaa. Tässä ukkeli animaatio ei oo, tää kuristaa. Oi vittu. Ei animaatio hävisi johonkin. Meitä sattuu vuonna 2014. Juu, mitä nyt on? Mitä? Täällä on tankki, tässä jossain tankki. Mitään ei